Moikka! Tervetuloa Pipotusta kanavalle. Olit sitten palaava katsoja tai täällä ihan ensimmäistä kertaa. Tosi kiva, että löysit sinne. Tai tänne, miten sen nyt haluaa sanoa. Mun nimi on Johanna. Kuvailen mun kaikenlaista käsityösisältöä täältä Kouvolan seudulta. Ja tänään kun kuvaan taitaa olla 27. päivä toukokuuta, eli toukokuun jakso ja tälle vuodelle 6. jakso menossa. Kupissa on tänään kahvia. Siinä on jotain appelsiinia suklaa aromia seassa tai joku semmonen ostettiin ihan kokeeksi tuolta kauppareissulta tänään. Ja mitäs muuta pitäisi sanoa? Ei nosteta rimaa liian korkealle. Mä oon nyt 2 kertaan pessyt tuolit ja tämän pöydän siitepölystä ja nyt siinä on jo uusi kerros, kun tulin tähän. Sen verran, että kävin sisällä ja tulin tähän, niin tässä on uusi kerros. Hoho, onneksi ei tule ihan sinne teille asti. Ja kaikenlaisia elämän ja luonnon ääniä kuuluu, mutta se kuuluu asiaan. Ja mitäs muuta? Ota mukava asento ja toivottavasti viihdyt mun seurassa. Veikkaisin, että noin puoli tuntia tai vähän yli. Mä oon ommellut, mä oon neulonut sukkia. Yhdet vaan on valmiina, mutta sitten on noita keskeneräisiä. Sitten mä oon tehnyt yhden paidan kaarrokkeen valmiiksi. Mä en oo sitä edes näyttänyt teille vielä kertaakaan. Ja yhden paidan kaarrokkeen aion myös purkaa, mutta mä kerron siitä ihan kohta. Katsotaan, mitä ihmettä mä oon oikein ommellut. Mä en oo pitkään aikaa ommellut, mä en ole siis mikään kokenut ompelija. Tälläkin kertaa turvauduin ihan äidin apuun saumurin lankojen laitossa ja vähän kaavoja muokkailtiin yhdessä, mutta katsotaan, jotain mä sain aikaiseksi. Mä oon ommellut teepaidan. Hän on nyt tälleen henkarilla ja älkää kysykö, mistä tää kangas on, en muista. Villiveikkaus olisi, että ehkä jostain majapuun ale-laarista, siis netin kautta kyllä. Mutta tää oli jostain Suuri-käsityölehdestä. Tää kaava, siis ihan perus teepaita kaava ja ei tehty niin tyköistuvaa eikä semmoista miten se nyt sanoisi, loivennettiin muotoiluja täältä sivusaumoista ja tää on siis ihan perusteepaita. Mitä nyt tässä on tollasia mun mielestä aivan ihania keijuja, jolla on tällaiset perhosen siivet. Niin mä ihastuin tähän kankaaseen, kun mä tän näin ja sit mä ajattelin, että no ei voi elämässä olla liikaa perhoskeijuja tai keijupölyä, niin tästä tuli nyt sit mulle ihan itselleni tämmönen ihan kesäksi teepaita. Tai sit vaihtoehtoisesti yöpaita. Äiti ompeli mulla myös semmoset housut, sortsimittaiset samasta kankaasta, kun sitä vähän jäi, mutta siinä kävi kaikenlaista. Oli etu- ja takakappaleet muistaakseni eri koosta ja siinä oli jotain tällaista säätöä, mutta niistä saatiin mulle kuitenkin semmoset sortsipituiset housut, että mä voin sit halutessani pitää näitä vaikka settinä, yöpaitana, jotain sellaista. Puoliso jo vähän huolissaan kyseli, että aiotko pitää noita julkisilla paikoilla. Aion pitää tätä teepaitaa, mutta housut taitaa jäädä kyllä kotikäyttöön. Mutta se oli semmoinen ompelupäivä. Meillä oli ihan hauskaa äiskän kanssa. Ja tässä paidan ompelu meni tosi hyvin ja mä sain nämä hihat istumaan ja tästäkin tuli loppujen lopuksi tosi siisti tästä kauluksesta ja mitään semmosia hienoja detaljeja mä en osaa kertoa tästä. Mulla ei varmaan ole kaikkia oikeita termejäkään hallussa, mutta osasin leikata kankaat, kun äiti laittoi, että miten se tehdään ja sitten ompelin, mitä hän käski seuraavaksi ommella, niin sen puolen kyllä handlasin ihan hyvin.
mitä nyt korjailtiin sitten jotain kun joissain kohdissa, jos oli vaikka kangasta ja 2 tai 3 kerrosta päällekkäin, että ne ihan kaikki ei aina mennyt tulla sinne mukaan, mutta yllättävän vähällä päästiin, mutta ei nyt purkamatta kumminkaan. Tää on tämmönen. Mä mietin, että mä olisin laittanut tän tähän päälle, mutta aluksi tuntui vähän viileältä. No, nyt tässä auringossa sitten taas tarkenee, mutta mä en nyt ehkä laita tätä tänään päälle. Mutta mitäs sanotte? Eikö se ole ihan tämmönen pirteä kesäpaita? Olisi kiva laittaa tää johonkin tonne roikkumaan. Mun täytyy ehkä viritellä seuraavaan jaksoon joku semmonen henkariripustin tähän. Niin näkyisi sitten taustalla. Joo, mä olen ihan... Tuo nyt joku langanpää törröttää, mutta ei se haittaa. Mä olen ihan ylpeä tästä. Tää näytti niinku ihan teepaidalta, kun tää valmistui. Ei tarvinnut silleen miettiä, että onko tää sen näköinen, että ei kehtaa päällä sen laittaa, mutta kyllä aion käyttää. Vielä en ole käyttänyt. Jes. Mä laitan hänet nyt tonne tuolille, joka on pyyhitty pölyistä. Valaistusolosuhde on nyt vähän tämmönen erikoinen, mutta koittakaa kestää. Välillä se menee tonne pilven taakse ja välillä se tulee taas tähän, että täällä mä en näe mitään ja sitten taas täällä on vähän pimeätä, mutta niin se vaan on. Hei, sit mulla olisi täällä korillinen kaikkea muuta. Aloitetaan tästä violetista, joka tässä nyt oli hollilla kaikkein ensimmäisenä. Katsotaan, ettei langat mene kahvikuppiin. Mulla on tosi pitkään ollut tuolla kaapin pohjalla tällaista violettia suomalaista villalankaa Jaanan lankapajaan terkkuja. Sieltä on joskus ostanut, mutta kun näissä ei ollut mitään vyötteitä tai muuta silloin jo ostaessa, niin mä en nyt ole ihan varma, että mitä lankaa tää on, mutta semmoista fingerin vahvusta sanoisin ja ihan 100% suomalaista lampaa villaa. Sitä en muista, oliko ihan Suomen lampaa villaa vai vaan ihan suomalaista, mutta molemmat on hyväksyn. Ja pitkään mietin, että mitä ihmettä mä näistä teen. Mä ostin nää sillä ajatuksella, että mä oon jo pitkään halunnut oikeasti lämpimän villavillaisen paidan ihan syksyksi ja talveksi työkäyttöön. On siis semmonen siisti villapaita, jonka voin vetää tuohon virkapaidan päälle. Ja virkapaidassahan on semmonen kaulus tässä. Niin siinä mielessä ei haittaa, vaikka tää olisi niinku villaa, koska siellä on aina vähän semmonen paksumpi paita alla. Niin mulla kävi vähän semmonen, että olin ikään kuin mainoksen uhri, mutta siis en mä tiedä, silleen hyvällä tavalla inspiroiduin. Nimittäin toi Anniina Juuti julkaisi ton hunajapaidan ohjeen. Oliko se nyt niinku päivitettynä versiona, että nyt sitä saa hänen niinku Ravelrikaupasta ihan yksittäisenä. Ja sitten taisi tulla myös se englanninkielinen versio. Niin siitä oli silloin alennukset. Hänellä sekä YouTubessa että Instan puolella. Mua vähän harmitti, kun se YouTuben alennus olisi ollut vähän isompi kuin se, mikä oli Instan puolella, mutta mä ehdin nähdä sen Instan mainoksen ja sitä kautta ostin ohjeen itselleni. Mutta se nyt on ihan kohtuuhintainen ohje ja hyvä ohje, ei nyt siis silleen en valita, mutta kävi nyt vaan tämmönen. Huomasin sen vaan sitten niin kuin ehkä päivää myöhemmin, kun mä katsoin sen niin kuin Anniinan silloisen videon. Ja terkkuja muuten Anniinalle, jos joskus eksyt tänne. Niin satuin katsomaan sen sitten just seuraavana päivänä, kun olin ostanut ohjeen. Mutta siinä kävi siis niin, että mä ajattelin, että okei, mulla olisi tommonen lanka, tossa olisi tollanen pitsimalli, joka tarvii sellaisen ei niin merinomaisen koostumuksen lankaan, että se pitsi näkyy. Ja nythän tätä ei ole pingotettu eikä mitään, eli toi pitsi ei vielä näy oikein yhtään minnekään. Mä en tiedä, saaks mä sitä teille nyt jotenkin silleen venyteltyä. Pitsihän on tosi kaunis sitten, kun se viimeistelee ja niin, mä oon nyt täällä
jo pitkän matkaa tuolla vartalo-osassa menossa. Ja ohjeesta poiketen teen pienemmillä puikoilla, teen 3 puikoilla, koska muuten siitä olisi tullut ihan semmoista kalaverkkoa, jos olisin ottanut isommat puikot, ja mä halusin semmoisen tiiviimmän pinnan. Ja nyt täytyy sanoa, että koska mulla ei muistiinpanoja, mulla ei mitään hajua, että mitä kokoa mä oon tekemässä, mutta mä veikkaisin, että kokoa 2. Ei ollut pienin koko, koska otin pienemmät puikot ja vähän pelasin varmaan päälle, koska eihän minä nyt jaksa mitään mallitilkkuja tehdä. Niin joo, mutta siis tää istuu tosi hyvin täältä ylhäältä. Ja sen muutoksen, minkä tässä nyt voi jo nähdä, mä en ole tehnyt samanlaista kaulusta. Tai itse asiassa olen, mutta mä olen taittanut sen, koska mä en halunnut sitä kaulusta, joka tulee tänne. Se tuli aika tänne ylös ja sitten vielä aika silleen kaulan myötäisesti, niin mä en sellaista halunnut, niin mä tein sitten niin, että mä taitoin sen. Tuolla nyt näkyykin, että se on siis tuolla taitettu ja päätelty tonne sisäpuolelle. Päättelin neulomalla sen sinne. Eli poimin sisäpuolelta ikään kuin silmukoita sitä mukaan, että neuloin sitten aina sen puikolla olevan ja sieltä poimitun silmukan yhteen ja sitten tein ylivetokavennuksen. Jos nyt joku saa siitä kiinni, että mitä se tarkoittaa. Mut joo. Mä olen yllättävän innoissani tästä. Mä tykkäsin neuloa pitsiä. Ja mä oon tykännyt tästä langan tunnustakin. Ja mä ootan, että tää pikkasen ehkä pehmenee, kun tää pesee. Ja tää tuntuu lämpöiseltä. Ja no nyt on tekemässä, ohjeessa ei ole vartalomuotoiluja. Niin mä teen nyt itselleni ne, koska tästä tuntuu, että tulee pikkasen semmonen leveä mun makuun tosta heti kainaloiden alapuolelta, niin kun tää istuu niin hyvin tää yläosa, niin mä en halua, että se alaosakaan on semmonen niin kuin ihan laatikko, niin sen teen ja en myöskään aio tehdä helmaan niitä sellaisia, siellä on vaan se semmonen niin kuin käänne, samoin hihoissa, niin mä teen vähän toisella tavalla ja täyspitkät hihat, että oikeastaan tästä eteenpäin teen ihan mitä huvittaa. Niin sillees. Mutta mitäs muuta? No tästä väristä vielä. Mä tuskailin tosi pitkään sitä, että miltä tää näyttää niinku kerällä ja vyhdillä ja oli vähän silleen, että no miten mä nyt oon ostanut tällaista violettia, että tää nyt ei jotenkin niinku puhu mulle, vaikka tää on ihan mun väri. Mut sitten, kun mä oon kattonut tätä ja sovitellut ja muuta, niin tämähän on niinku tosi kiva. Tosi kiva. Niinku minulle. Että tää jotenkin väri herää eloon vasta sitten, kun se on ihmisen päällä. Että tää ei oo se mun niinku lempivioletti, vaan tää on vähän tämmönen ehkä himmeempi, vaisumpi semmonen, mutta mä uskon, että tää pääsee käyttöön. Tää on kiva. Niin ja tietysti tein muuten 2 puolikkaalla sitten tämän resorin tänne. Joo. Tämmösen mä nyt oon ehtinyt tikutella. Suurimman osan tästä tein varmaan silloin, mulla oli pääsiäisen, tai itse asiassa pääsiäisviikko, eli se viikko kun on pääsiäis, se maanantai, niin se viikko mulla oli lomaa. Toki se nyt meni vähän sairastellessa erinäisiä asioita, niin ei nyt silleen ollut niin palauttavaa puuhaa, mutta tää on ollut kivaa tehdä. Ja eilenkin jotain leffaa katteltiin tuossa illalla, niin oli ihan kivaa neulottavaa. Mä jotenkin oon nyt jäänyt tähän hyvällä tavalla koukkuun, niin tää ehkä myös valmistuu. Jep, hirveän pitkä pätkä paidasta, mutta ei se mitään. Tämmöisen nyt on tehnyt ja itse sanon nyt tähän samaan syssyyn sen, että aion purkaa, kun mulla oli se viime kesänä 7 päivää 7 aloitusta haasteeseen aloitettu viininpunainen mimmipaita, jonka ajattelin, että tekisin ilman niitä nyppyjä. Niin mä oon nyt tullut siihen tulokseen, kun se ei vaan niinku etene, se vaan on tuolla pussin pohjalla. Ja sitten siinä on myös se, että mä rupesin miettimään, että mä en halua toista sellaista, kun mähän oon yhden mimmipaidan tehnyt ja sehän on semmoinen tosi löysä ja harva se tiheys. Mä en halua toista sellaista paitaa. Et nytkin kun mä oon 3. tikuttanut tätä, niin mä oon ollut silleen, että tää on niinku hyvä tiheys, tästä mä tykkään. Niin se on mun makuun vähän liian löysä, niin
mä en nyt aio tehdä sitä loppuun. Et se on varmaan purkutuomion alla tänään vielä. Et sitä ette tule enää näkemään. Se oli siitä Regian Merino jakista semmosesta. Vähän sammutettu viininpunainen semmonen. Kiva väri, aion tehdä siitä jotain muuta. Yes. Mutta nämä oli mun paitakuulumiset. Eli oli ommeltu teepaita ja sitten on tämmönen hyvässä vauhdissa oleva paita. Ja hei, mulla on päällä. Tää on Anna Johannan karamelli tee. Tää on tällainen. Tääkin on teepaita. Nää meinaa mennä vähän, etenkin jos nää on jonkun tälleen villatakin tai muun alla, niin meinaa vähän kääntyä noi hihat, mutta se on siellä. Oon tykännyt tästä enemmän kuin koskaan osasin kuvitella. Haluaisin toisen vastaavanlaisen, mutta en ole osannut päättää, että minkä värisen, ja en ole myöskään katsonut mun lankavarastoja vielä sillä silmällä, että mitä mulla olisi 2 kerää silleen, että tää olisi mahdollinen. Se jää nähtäväksi. Tää on Merino, tää on Wool Me Once Fibersin joku semmonen kakkoslaatusta. Oli 2 pyyhtiä, tämmönen jännä vihreä, jossa on tuollaista ihanaa violettia. Ja mulla on täällä myös tällainen pitkähihainen violetti teepaita alla. Et mulla on tänään tämmönen violettipäivä. No muki, olisin ottanut violetin muki, jos mulla olisi ollut, mutta ei mulla oo. Niin mulla on täällä tällainen mymmeli. Jeps. Sitten katsotaan sukkia ja muistetaan hörppiä kylmää kahvia. Viimeksi näytinkin, että olin aloittanut jo uudet semmoset jämälanka-raitasukat, niin ne olisivat nyt tässä. Valmiina ja pingotettuina. Blokkereilla kokoa M. Eli nämä on noin 3/8 sukat ja no ehkä reilu 3/7 voisi olla. Ja mitäs näistä? Näissä on 2 erilaista Fabelia, niitä Fabel printtilankoja, jota oli jossain vaiheessa. Eli tää tällainen, missä on keltaista ja punaista ja vähän vihreätä. Ja sitten on tämmönen veden sinivihreä on tuolla lopussa. Ja sitten toi sininen, mitä on noissa kantapäissä ja menee tuolla raitalankana muuten, niin se on Austermanin steppiä kanssa jossain aavistuksen raidoittuvassa. Sitä ei meinaa edes huomata joka kohdasta, että se raidottuu aika silleen maltillisesti, mutta on siellä sitten noita tollaisia valkoisia pikkuosuuksia välissä, että niistä nyt näkee, mutta se nyt toimi tässä. Noi meni oikeastaan kaikki. Noi Fabelit, että niitä nyt on semmoset ehkä Battenberg blanket-palan kokoiset jämät. Ja mitäs muuta mä kertoisin näistä? 2 millin puikoilla, kuten yleensä on neulottu. Ja sitten on aloittanut tuolta kärjistä. Mä teen sillä turkkilaisella aloituksella, missä sulla on niinku, kun on pyöräpuikot, niin ne on niinku vierekkäin ja kärjet osoittaa samaan suuntaan. Ja niiden 2 puikon ympärille pyöritetään haluttu määrä. Eli yksi tällainen pyöräytys on niinku vastaa yhtä silmukkaa niinku molemmille puolille, ykköspuikolle ja kakkospuikolle. Ja pyöritetään näin ja sitten oikeasti menkää katsoa joku video netistä. Tämä mun selitys ei auta ehkä sen kummemmin, mutta ajatus on siis se, että kun sulla on ne 2 puikkoa näin ja kärjet osoittaa nyt mun tapauksessa tuohon suuntaan, niin sitten mä laitan sen langan sinne niinku väliin, 2 puikon väliin, että se pysyy siellä. Sitten mä pyöritän sen, sanotaan nyt vaikka 10 silmukkaa. Ja sitten mä käännän ne puikot niinku toisinpäin, eli ne osoittaa tuohon suuntaan. Ja sitten mä lähden niinku neulomaan siitä. Ensin sen niinku yhden puolen ja sitten toisen puolen. Ja se on hyvin yksinkertaista, mä tykkään siitä. Eli turkkilainen aloitus, ettikää parempi selitys netistä. Jeps. No joo, sitten tuolla on tommoset minikiilat ja varjosilmukoilla tehty kantapää ja sitten neuloin vielä jonkun matkaa ja resorin 1 oikein 1 nurin ja sitten mä oon tehnyt sinne ton, voitteko kuvitella, italialaisen päättelyyn, mutta ilman niitä valmistelevia
kerroksia. Niin ihan neulan kanssa. Tosin siinä kävi jotain vipoja ehkä, että siellä nyt on kaikki ihan täydellisesti, mutta tarpeeksi siistiksi sain sen ja näillä osallistun sitten myös siihen Malviinan puikoilta Annin rumien sukkien kerho. Sillä hashtagillä löytyy rumia sukkia Instagramista vaikka kuinka. Eli sellaisia sukkia, joihin on vaan ikään kuin ajattelematta laitettu kaikki väritsikin sokiin ja ne ei ole sellaisia klassisen kauniita. Mutta minusta nämä nyt on ihan söpöt. En ajattele tekeväni silleen rumia sukkia, mutta nämä ei ole sitten vaan semmosia, jotka on ihan kaikkien mieleen. Näistä tuli ihan hauskat ja nyt on taas yhdet jämälangat käytetty. Ja sitten mulla olisikin enää keskeneräisiä sukkia. Ensin mä nyt näytän nämä sukat, koska muistin, että pitää puhua myös tosta minun ja Tiinan. Eli Silo Ahoska löytyy tuolta Instagramista ja Käsityökaos löytyy täältä YouTubesta. Ihan hirveitä blackoutteja tulee, hyvänen aika. Mut meillä on menossa siis teema sukkalaatikko KAL, eli Knit Along, eli yhteisneulonta, jossa koko tämän vuoden voit vielä neuloa sukkia silleen, että tavoitteena olisi 3 paria neuloa sukkia, joita kaikkia yhdistää joku sama teema. Teemaideoita voi katsoa nyt Instasta. Niitä on siellä pilvin pimein. Kaikkia kivoja ideoita. Jotkut tekee sukulaisille, toiset tekee perheelle ja toiset tekee vaikka jonkun tietyn maan aiheisia sukkia tai tietyn suunnittelijan tai tietyn värjärin lankoja. Tai mikä vaan, siis vaan taivas on rajana. Eli kunhan niitä yhdistää joku teema. Ja mä oon itse aloittanut sellaista sukkalaatikkoa, johon tulisi noita Tiina Kuun sukkaohjeita, sukkamalleja, etenkin siitä Tuhansien villasukkien maakirjasta, mutta mä oon ajatellut, että mä laajentaisin sitä sitten vielä vähän muihin Tiinan malleihin, joita saa sit ostettua myös netin kautta, vai osa on varmaan ilmaisena. Ja sitten mulla on jotain, mitä on ollut noissa Sukka Finlandia kisoissa, niin niitäkin ohjeita mulla taitaa vielä olla. No, joka tapauksessa mulla nyt on tietysti vähän jämähtänyt tää mun sukkalaatikko, kun mä oon tehnyt noita jämäsukkia. Niistäkin voisi tehdä oman laatikkonsa sitten. Mutta mä satuin katsomaan ton Heidin neuleet. Onko se kanava? No Heidi, tiedät kyllä kuka sinä olet, koska meillä on tällainen 2 ihmisen yhteisneulonta näistä Tiina Kuun sukista. Ja katoin, että okei, Heidillä menee aika hyvin tämän yhteisneulonnan kanssa. Ja sitten mun sattu tulee tämmönen tilanne, että mä tarviin lahjasukat tuohon muutaman viikon päähän. Ja mulla sattui sitten olemaan sopivan värisiä lankoja kotona. Ja sitten mä ajattelin, että no nyt mä otan sieltä jotkut söpöt sukat sieltä Tiina Kuun kirjasta. Ja mä olen nyt ottanut sukat sieltä kirjasta, tai sukkamallin. Ja ne on nyt tässä vaiheessa, että toisessa sukassa on jo kantapää ja varret valmiina. Ja nythän mä en tietenkään ottanut sitä kirjaa tähän. Ja mun tekisi mieli sanoa, että nämä on ne kaikki loputon kauneussukat siitä kirjasta. Kun siinä on vähän samantyylisiä, kun ne on lauluista otettu niitä nimi-inspiraatioita, niin sitten siellä on myös Palanen kauneinta on sitten se toinen. Mutta mä sanoisin, että tämä on se kaikki loputon kauneus. Eli näissä ideana on se, että tuonne varteen tulee tommonen kaunis kirjaneulekuvio, sitten tehdään pintaneuletta ja sitten tänne vielä ennen kärkikavennuksia tehdään yksi tämmönen kukkarivi. Ja mulla on tässä 2 puikot kiinni ja lankoina näissä on, tää oli sitä roosanauhasukkalankaa, eli onko se nyt sitä pirkkalankaa. Ja sitten toi valkoinen on jotain, musta se on
ehkä jotain Katian sukkalankaa, mitä myydään semmoisissa 25 gramman kerissä. Mä oon saanut tätä valkosta joskus, kun mä testineuloin yhdet sukat. Varmaan pari-kolme vuotta sitten. Tosi vaikea enää muistaa niin pitkälle, koska se mahtoi olla, mutta muistan, että se lanka on siitä. Ja vyötekin on ehkä jossain olemassa, mutta se on ihan tommoista, olisiko toi peräti luonnon? No aika tommonen kirkas luonnonvalkoinen, mutta ei mikään semmonen ihan maalarivalkoinen. Ja sitten toi kukkien väri on niitä Neulovan Ninjan joulukalenterista joskus saatuja lankoja. Niin otin sitten, kun sattuu olemaan vielä semmonen purkulangan pätkä, että mä olin jotain raitaa siitä, että viime kesänä yksin sukkiin tehnyt, mutta sitten mä halusinkin vaihtaa niitä värejä, niin purin pois. Niin varmaan riittää nyt tähän yhteen sukkaan se yksi purettu raita. Ja sitten sitä on vielä lisää jäljellä. Ja tässä on itse asiassa oikeastaan aivan samanlainen kantapää kuin noissa sukissa, mitä äsken näytin, koska mä käytän tätä Tiina Kuun kantapäätä. Mä sanon sitä siksi Tiina Kuun kantapääksi, että mä oon oppinut sen silloin, kun mä neuloin noita Sukka Finlandia-kilpailun sukkia. Ja silloin opettelin sen, kun oli semmonen, oliko se nyt karsintamalli vai lämmittelymalli vai mikähän se nyt mahtoi olla. Niin siinä tehtiin tällainen kantapää ja mä tykkäsin siitä niin paljon, että mä oon sit siitä asti tehnyt sitä vähän joka paikkaan. Aina silloin, kun en tee vahvistettua, niin teen mielelläni tämän, koska nämä minikiilat antaa sitten kivasti tilaa niin kuin tänne. Jalkapöytä, jos on korkea, niin mahtuu jalka kivasti. Ja sitten mä tykkään siitä, miltä tää näyttää sitten pingotettuna ja viimeisteltynä. Nythän tää vähän vetää tolleen suppuun, mutta kuten näette, niin ei juuri mitään reikiä ja sellaista jää sinne. Ja teen kokoa 2, eli olisiko koko M. Mä en muista, miten ne nyt on luokiteltu siinä, mutta kuitenkin semmonen. Nämä on tulos jalkaan numero 40, joka olettaisin, että on aika semmonen kapea jalka, niin nämä varmasti on ihan hyvät. Oon kokeillut sille mun isommalle blokkerille, niin nämä menee siihen hyvin, niin ihan varmasti tulee sillai sopivat kyllä saajalle. Nämä on menossa lahjaksi. Ja sitten seuraava sukkapari, joka kyllä niin kuin odotuttaa. Mulla on toinen sukka ollut valmiina varmaan, mitä mä nyt sanoisin, olisiko tää ollut viime kesänä valmis. Mä oon tehnyt ihan tällaisen perussukan, tää on vielä itselleni tulossa varpaista varteen ja sit mä oon tehnyt tänne tällaisen vielä Novitan tuulimohaerista tollasen frillan. Ja näähän nyt olisi kovin söpöt, jos nää vaan ikinä valmistuis. Mut mulla kesti niinku kuukausi tolkulla, että mä sain aloitettua toisen sukan. Ja nyt mä oon jämähtänyt sitten tähän kohtaan, kun pitäisi laskea, että missä kohtaa aloitan noi minikiila lisäykset. Mutta positiivista on se, että tämä toinen pari on täältä tulossa, että tää ei ole jäänyt vaan silleen, että tää nyt keikkuu yksinään jossain. Ja tässä on sitä Zauberbalin Crazy lankaa. Olikohan tää se sävy Piano Bar tai joku tämmönen. Joku oli vasta neulonut tästä samasta väristä jotain. Musta tuntuu, että tämä väri on ollut tosi suosittu, koska mä oon nähnyt monilla tätä, mutta onhan tää kiva. Tässä on violettia ja huomaatteko taas violettia, vihreätä, keltaista, ruskeata. Joo. Semmosia vähän syksyisiä sävyjä, mutta ehkä ensi syksyksi tulee sukat täältä sitten. Semmosia. Sitten mulla on vielä, muistin, että mullahan on pipo-asia, joka on kyllä kesken, mutta ei paljon. Eli täällä on tää mun Sari Nordlundin Iris Hat tulossa. Tässä on Sulo Soft Merinoa, jota ei enää mun tietääkseni saa ihan tässä koostumuksessa. Joo, ja sitten on tällaista
mitä sain neulekaverin varastosta tällaista. Tää on mulla Ravelrissa. Mä en nyt rupea kaivamaan sitä vyötettä, se on jossain, totta kai. Mutta tää on tällaista, mä sanon tätä auringonlaskun väriseksi, vaikka tää on semmonen, mikähän persikkasävy se nyt oli. Mut näillä siis kaksinkertaisena ja mitkähän puikot mulla täällä on. 3 puolikkaat. Ja tästä nyt ei enää ihan hirveästi puuttuisi, mutta tää on vähän jämähtänyt, kun tää oli tällainen paksumpi, lämpimämpi työ, niin ei ole nyt jotenkin huvittanut tätä neuloa. Ja kun tää nyt ei tietysti ole mikään kiire, mutta kyllä mä haluaisin tän ennen kesää saada valmiiksi, että olisi sitten. No niin, akku loppu tuossa välissä, mutta pointti oli siis se, että en siis tiedä mihin kohta se pätkäs, mutta että tämän kun saisi ennen kesää valmiiksi, niin hyvä. Sitten olisi pipovarastoa jo syksyllä. Ja koitan kuvata nyt purkkiin vielä nämä kuulumisasiat tähän loppuun. Kaikenlaista kuuluu. Mä oon menossa silmäleikkaukseen loppukesästä. Toi mun vasen silmä on niin huono, että mä en näe sillä lukea, enkä paljon mitään muutakaan. Mulla on siis molemmissa silmissä kaihi. Oon siitä kertonut joskus aikaisemmin, mutta toinen silmä on jo niin huono, että se voidaan leikata. Lasit mulla tulee olemaan aina, että siitä lääkäri oli hyvin yksioikoinen tai selvä, että mulle saadaan paras näkö niin, että jos ei mua lasien pitäminen haittaa, niin se on se paras ratkaisu ja sehän sopii mulle, koska mä nimenomaan tarvin sitä tarkkaa näköä niin kuin tähän lähityöskentelyyn ja sitten ei nyt ole mitään estettä olla ilman laseja, niin näillä mennään. Mä ihan tykkään pitää laseja. Ja se on sitten loppukesästä ja no tänään meille tuli uusi auto. Puoliso hankki uuden auton, niin nyt eletään semmoista jännittävää aikaa, että meillä on täyssähköinen auto nyt tää toinen auto, niin mielenkiinnolla odotan, että mitä kaikkea se tuo tullessaan, mutta toivottavasti kaikkea hyvää loppujen lopuksi. Ja aina mä vähän mietin, että no haluanko nyt kertoa jotain tämmöisiä asioita täällä, että onko se sitten silleen, no en mä tiedä, musta vaan siis puhekulttuuri on nykyään vähän semmoista, että jos kerrot, että sulla on jotain hyvää tai etenkin kallista elämässä, niin sitten joku kokee sen, että se on häneltä pois. Niin mä nyt toivon, että siellä kukaan ei koe niin, että se olisi sinulta pois, että meillä on jotain. Kun tässä nyt kuitenkin on vastapainona sitten ihan kaikkea muuta aina. Tai aina ja aina, mutta elämään kuuluu kaikki sävyt, niin edelleen ollaan kilttejä toisillemme, niin sillä päästään eteenpäin. Ja iloitaan siitä, että jos jollakulla on vaikka varaa ostaa paljon lankaa tai käydä Italiassa reissulla neuleiden parissa, niin musta se on ihanaa. Ja niin sen pitäisi ollakin, että silloin kun voi nauttia, niin nauttii, koska ei meistä kukaan täällä nyt ihan kauhean kauaa vietä täällä maapallolla kuitenkaan elämää. Niin joo, mutta siis silmäleikkausta, uusi auto, mitähän muuta. No sitten on ollut kaikkea sellaista pienempää ärsytystä ja mielialat on ollut vähän mitä sattuu nyt viimeisen varmaan kuukauden ajan. En tiedä, ehkä se on vaan tää kevät tai joku, mutta on ollut vähän tahmeta tää kuvaamisen aloittaminenkin. Mä oon monta kertaa miettinyt, että olisi kiva aloittaa tai tehdä, mutta sitten ei vaan niinku tule sitä semmoista, että tuntuisi siltä, että juuri tänään minä kuvaan. Mutta kiitos Villametsän tyyppien, jotka ovat palanneet taas ruutuun. Ja kiitos Heidin Tiina Kuusukkien, niin mä ajattelin, että no nyt tänään minä kuvaan jakson Tuli mitä tuli. Niin tämmöstä nyt tuli tällä kertaa ja toivottavasti oot viihtynyt siellä tai edistänyt jotain neuletta. Kerro vaikka tonne alle, että mitä sulla oli puikoilla tai mitä teit tässä samalla aikaa, kun tätä jaksoa katoin. Musta on hauskaa, kun joku aina kertoo, että tein makaronilaatikkoa tai mä silitän lakanoita muuten aika usein näitä
katsoessa viimeksi tällä viikolla. Mitähän jaksoja mä katsoin? Varmaan ton Heidin, Virkkuumaniassa Heidin jaksoa katsoin ja silitin lakanat, jotka oli roikkuneet jo luvattoman pitkään tuolla ovien päällä kuivumassa. Niin semmoista kerro toki. Ja muuten mä toivotan ihanaa toukokuun loppua ja alkavaa kesäkuuta. Mulla alkaa kohta leirikesä ja en tiedä miten nämä kuvaamiset nyt sitten menee tuossa kesän aikana tai käsityöt muutenkin, mutta nähdään sitten taas ensi kerralla milloin se sitten onkaan. Neulokaa ja kässäilkää kaikkia kivoja juttuja ja nauttikaa niistä asioista, mitkä elämässä on kivasti. Ei muuta kuin lempeitä silmukoita ja iloa sun kesäpäiviin. Nähdään taas. Kiitos kun olit. Moikka!